jaamme naisten kuulantyön palkinnot. Naiset 30-vuotiaat voittaja Tiina Ruusholm keitelee kunto 10.01. Naiset 35-vuotiaat kolmas Anja Lammi Helsingin kisaveikot 6.80. Toinen Ninna Keskimäki 8.94. Voittaja uudella kenttäennätyksellä 10.97 Milla Kelo, Keski-Uudenmaan yleisurheilija. 10.97. Naiset 40 voittaja Sari Pikkarainen Riihimäen kisko 8.10. Naiset 45 vuotta toinen Pasi Pia Kemppainen Kajola Helsingin kisaveikot 6.27. Voittaja Ulvi Jyrkivi kenttäurot 58.8.40. Naiset 50 vuotta voittaja Erja Rinne Helsingin kisaveikot 8.49. Naiset 55 vuotta voittaja Siv Karlström Helsingin Fors IFK 9.87 ja tämä uusi kenttäennätys. Naiset 60 vuotta voittaja Raija Mäkipää Helsingin Tarmo 6.73. Naiset 65 vuotta voittaja Eija Tupakka Espoon Uimaseura 6.53. Naiset 70 vuotta voittaja Anja Hyyryläinen 6.05. Parhaat onnittelut. Neljä kierrosta on 3 tonnin juoksijalla maaliin ja kärjessä Marko Veijalainen Sundöjiä. Sami Ruusholm kakkosena, kolmantena Timo Leppäkorpi.
Marko Veijalainen 3 kierrosta maaliin. Nelivitosten kenttäennätys 3 tonnilla on Pekka Vakkurilta vuodelta 1999-16. Kuusi 28 Marko Veijalainen 2000 metriä. Hyvä Marko. Keitelee kunnon Sami Ruusholm ja kenttäroiden Timo Leppäkorpi ovat siinä kakkosena ja kolmosena noin 50 metriä Marko Veijalaisen perässä. Marko Veijalainen keltaisessa Sundo IFN edustusasussa hetki kuluttua viimeiselle kierrokselle. Kello kilkattu. Myös Eero Lettojärvi viimeiselle kierrokselle, kuten Hannu Korkalainen. Pyydän miesten kolmiloikan parhaita myös tuon palkintopallin taakse, kun otamme aplodien saattelemana Marko Veijalaisen loppusuoralla. Hän tänään 3 tonnin nopein keltaisessa asussa Marko Veijalainen, Sundeo IF. Ja kakkosijan nappaa Timo Leppäkorpi, kenttäurat 58. Kolmas Sami Ruusholm keitelee kuntoon. Pasi Rangel jätti myös maaliin, kuten Eero Lettojärvi. Eli nimillä nämä kolmiloikan parhaat: Ville Ryhänen, Ilkka Vuori, Ilkka Iisakka, nelikymppisissä Henri Anberg, nelivitosissa Ville Tuomi, kuusivitosissa Seppo Saarela, 70-kymppisissä Veikko Pihlainen,
70-kymppisissä Veikko ja Pertti Järvinen, 75-kymppisissä Olavi Hyytielä ja 80-kymppisissä Kari Aarnio. Ja samoin pyydän palkintopallin läheisyyteen miesten keihään heiton parhaita. Ikäluokissa 65 ja sitä vanhemmat, Kauko Tuisku